asiapäivät on todella vaihtelevia, koska apron control on monessa mukana. Meillä suunnitellaan lentokoneiden paikoitus ja matkustajille lähtöportit. Ylläpidetään tilannekuvaa ja lentotietoja, eli se mitä tuolla terminaalissa näkyy näytöllä matkustajille, niin se on sitten meidän kautta tullut se tieto. Sen lisäksi meillä on asematason valvonta isossa osassa, eli koordinoidaan muun muassa lentokoneiden hinaukset huoltohalliin lennonjohdon kanssa ja sitten sen lisäksi meillä on jäänpoiston koordinointi myös. Finnavissa parasta on se, että päästään toimimaan eri ilmailualan yritysten kanssa aktiivisessa yhteistyössä ja mahtavat työkaverit siinä apuun.